No niin, nyt tässä on menossa. Joo, hyvää päivää kaikille ja kattokaas kuka mä törmäsin täällä nyt täällä tähän. Niin, kukas täällä on paikalla? Joo, kukas? Morjestavaa. Onni tässä. Miksi on paras kaveri ja mä onni sen kanssa ja niin nyt näette tässä tubettajan ja vai mitä? Miksu? Joo, mutta miksi ei ole tullut videoa, kysytään sellainen. No, sen takia kun niin uuteen vuoteen poltin sormeni, kun laitoin ilotuitteita taivaalle laukkasemaan, niin myös uuteen vuoteen tein semmoisen tempun vahingossa, kun tehoin ja vasemman jalkani. Joo, toisin sanoen vasempaan polveen. Joo, au vittu, kun se oli kipeä monta päivää. Au. Joo, tämmöstä, niin me jatketaan tästä matkaa tänne alaspäin. Tällästä, sitä mulla on kassi matkassa ja mitähän kassista löytyy. Katsotaas mitä kassista on. Katsotaas nyt, mitä täällä vielä on. Katsotaas nyt. Siellä on jotain, siellä on perunaa. Eli kassissa mulla on tällaista. Mitäs tää nyt olikas sitten? Tämmöstä tähtitorttuainesta ja sit mä pääsen kohta, kun mä kotiin pääsen. Vedatkaas nyt, kun mä saan sen täältä. Keittelemään perunoita. Ja sitten mä voin perunoiden kanssa juoda kyytipojaksi tummapahtokahvia. Sellaista voidaan vetästä tossa naamariin. Hei Mitsu. Sellaista täällä, niin mä jatkan tästä matkaa näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä.